Ota mukava, mutta ryhdikäs asento. Yritä pitää selkäsi suorana ja hellästi tuettuna. Sulje silmäsi. Hengittele rauhallisesti syvään siten, että se tuntuu sinusta hyvältä. Kiinnitä nyt huomio uloshengityksen jälkeiseen pieneen taukoon ennen sisäänhengitystä. Pidennä tätä taukoa hieman, viivähdä siihen. Se on hellittämisen hetki. Paussi, jolloin ei tarvitse tehdä mitään, edes hengittää. Laita nyt kädet vatsan päälle. Tunne käsillä, miten aallot nousevat ja laskevat. Mielikuva meren aalloista rentouttaa ja rauhoittaa. Aisti tauon paikka aallon pohjalla. Hengittele näin hetken aikaa.
Jos haluat, voit nyt siirtää kätesi takaisin syliisi tai muuhun sinulle mukavaan asentoon. Kuvittele nyt, että keskivartalosi sisällä on kuminauha, jota voit venyttää sisäänhengityksellä ja hellittää uloshengityksellä. Tauon aikana kuminauha on levossa vatsan pohjalla. Hengittele näin hetken aikaa. Kuvittele nyt uloshengityksen aikana mielessäsi leikkipuiston liukumäki, jota lasket alas. Vaihtoehtoisesti voit kuvitella laskevasi pyörällä loivaa mäkeä alas. Jokaista liukua seuraa tauko. Hengittele näin hetken aikaa. Hengittele sitten taas rauhallisesti syvään siten, että se tuntuu sinusta hyvältä. Kun sinusta tuntuu hyvältä, voit hiljalleen avata silmäsi.